Rick. Ei mitään, pannaa hässäkät esille ja lähtää maistamaan. Olemassa. Rohkaru riittyy mukana. All right. Ei sitten lähmäne. Niin onkin. Ja tukka pystyy. Elää nauraa. Saatana. Ei nauraa yhtä. Ootko valmis? En. Ai niin. Se on laamotti moro. Nyt tehdään tällainen hyvän mielen pläjäytysvideo tähän ja nyt saatiin tää meidän ihana avustaja tähän. Niinku viehättävä avustaja. Se on se ihanakin, mutta että viehättävä avustaja. Otetaan se uudestaan. Ei vittu, hyvin alkoi. Vittu kun täällä on kuuma. Hei, mitä on se ropeille? Otahan, perkele, ei täällä on vittu sikakaan. Oh yeah. Toinen yritys. Se on laamotti moro. No niin, nyt päräytetään tällä hyvän mielen hauska video tähän ja saatiin tuo meidän viehättävä apulainen. Mikä se oli? Voi vittu. Mikä se oli? Kakkoskokki? Mikä? Apukokki. Jesus. Kuinka kauan tää kestää? Tästä ei tule mitään. Oh. Ja me syödään samasta kiposta. Eikä syö kuin ei kiposta. Hyjä. Ai nyt sitä jää aina tuohon. Niin kun mie syö ne loppuu sitten. Ota nyt miesiliitän tuossa. Älä hetkellä. Se on laamotti moro. No niin, nyt tehdään tämmönen hyvän mielen videopläjäys tähän näin. Ja kokeillaan vähän omituisia hässäköitä ja muita. Ja meillä on täällä viehättävä avustaja kautta apukokki, joka oli tuossa aikaisemmin meillä jo eilen videolla ja sano hei sinne. Hei. Noin. Ja meidän apukokkihan on kova fani monelle näille tuotteille ja se selviää kohta. Mutta joo, mennään asiassa eteenpäin ja joitain tuotteita sä odotat näistä okay, erityisesti. Niin pointti oli nyt lähinnä se, että siis tehdään jäätelö, voi vittu, tää on ihan sulanut. Tehdään jäätelömakuja erilaisia ja lähdetään tuosta liikkeelle, mitä veikkaat, mikä olisi sellainen, otetaan sen ensin. Mitä meillä on? Tehdään aurajuustojäätelöä, mätitahnajäätelöä, sitten tehdään, tämä oli joku meidän katsojan ehdotus, eli muikkujäätelöä. Sitten tehdään vähän papujäätelöä, sinappijäätelöä ja sitten vielä viimeiseksi, tää näin mä kerron tästä kohta tarinaa sitten, niin suolakurkkujäätelöä. Mut joo, ettei nää nyt sulla ihan käsiin, niin lähdetään maistaa. Niin, mikä olisi nyt sellainen helpoin, millä voitaisiin lähteä liikkeelle sun mielestä? Mikä menisi helpoiten alas? Olisiko se toi aurajuusto? Joo. Okei, lähdetään sillä liikkeelle. Näillä keleillä ei kyllä jäätelöt niinku... No, onpa helpompi sötköttää tuonne sekaan. Ja nyt tehdään vielä sellainen juttu, vähän meikäläiselle haasteeksi ja myöskin meidän viehättävälle apurille haasteeksi, että tehdään pienet annokset. Ja kaikki mitä, tai siis mä syön kaikki siitä, mitä jää tonne, koska meillä ei ole kuin nyt 2 kuppia, ei viiti tiskata niin älyttömästi, niin nyt on vähän sunkin niin kuin homma tässä syödä se oma annos, mun ei tarvitse vetää tupla-annosta. Mutta ei tehdä nyt mitään kuitenkaan ihan jättiannoksia näistä, mutta semmoinen kuitenkin, että saadaan se maku vähän niinku irti sieltä. Että sanotaan, että vähintään nyt niinku reilu lusikallinen per annos. Ja tästä tulee melkoinen sotku nyt, mutta lähdetään tuolla aurajuuston liikenteeseen. Tämähän on oikeasti, jos muistan oikein, niin esimerkiksi 3 kaverilla on joku maku, mikä on tehty aurajuustosta. Tää oli joku sellainen, jos ei viime vuoden, niin toissa vuoden hittihomma. Mutta saisiko avustaja paperia keittiöstä? Tää nimittäin me tarvitaan tähän paperia. Tos.
kiitos. No niin, veistellään tuosta pienet aurajuustot tuonne sekaan. Koitetaan pitää silleen kuitenkin tämä järkevänä, ettei tämä mene ihan pelleilyksi, että tehdään niin kuin semmoinen ns. Tavallaan kaupan jäätelö olisi, eli laitetaan hillitysti kuitenkin niitä makuja. Ei lähdetä niin kuin ihan älyttömästi. Ei tehdä niin kuin tahallaan pahan makusta. Okei, ei noita ton enempää tarvitsisi silputa, eiköhän tuo määrä riitä molemmille. Ja tota, ota siitä lusikka ja vähän sekoita sinne. Ja tota, sit ei kun rohkeasti vaan maistamaan, mutta oota kun meikälään saa tästä vielä oman valmiiksi. Mä luulen oikeesti, oi, nää on, hirnu, niin tota, nää on sellaisia makkoja, mä luulen, että mä tykkään kyllä ainakin osasta näistä. Toivottavasti meidän viehättävä apurikin tykkää. Joko kerkesit maista? Otetaan tosta silleen, että siellä on vähän kaikkea. Ja... Täytyy antaa vähän tekeytyä tuolla. Tää on hyvä. Niin. Tää on vähän niin kuin minä epäilin. Aurajuustohan on kermasta, eikä niin. Vaniljajäätelö on kermasta. Vaniljajäätelö on pikkusen sitä makeutta, mikä taittaa sit suolaisuutta. Tää on just niin kuin voisi kuvitella, että varmasti toimii. Siis tuntuuhan tää vähän hassulta syyä. Suu niinku vähän pelkää sitä. Ei. Mut ei tää hullumpi ollenkaan. Jos ton aurajuuston vielä löys vähän pienemmäksi palaseksi. Mikä toi sun ilme? Oo, tää on tosi hyvä. No mutta... On. Siis jos oikein huolella tekis, niin löys vähän pienemmäksi palaseksi ton aurajuuston ja... Eikahan tässä on... Aurajuustonkin olla huoneen lämmössä vähän aikaa. Nyt se oli suoraan jääkaapista, niin... Tuntuu vähän semmosena palasena tuolla, eikä niinkään semmosena yhtenäisyytenä. Blöö. No niin, aurajuusto on maistettu, saatko kaikki syöt? Aivan loistava. Sitten mennään eteenpäin, panokset kovenee. Otetaan seuraava setti. Kun on pakko nostaa hattua, koska nämä on oikeasti, tässä on semmosia juttuja ja makuja, joita ei niin kuin tuu ihan joka päivä syötyy. Ja tota, mikä se on seuraava valinta? Eli meillä on sinappia, suolakurku jätetään varmaan viimeiseksi. Ja mätit aina sinne loppuun. Pahut. Näistä siis on, että sinä tykkäät kuitenkin niin kuin, silleen, jotenkin ainakin. Tämmöset, nää on, siis mä en tykkää pavuista, mutta tää on ainut tää Heinzin papu tässä punaisessa kastikkeessa, mistä mä tykkään. Tää voi olla haastava tän jäätelön kanssa, mutta tota, testataan. Pannaan tosta hyvä lusikallinen. Se mikä tässä on varmaan ihan jees, niin tämähän on suhteellisen semmonen mauton hässäkkä. Tota, mä luulen, että tääkin toimii vielä. Ja tämähän on vähän makea tää tomaattikastike on. Maistappas nyt. Mie veikkaan, että tää on ihan ok. Ei tää on paha. Tiesi mikä tää, tai mikä sua niinku ällättää? Kissaruoka. Kissaruoka. Maistu. Okei. No niin muuten vähän maistuu. Sellainen tonnikala ja... Mm. Oikein jännästi tulee sellainen tonnikalan maku tästä. Mua vähän ällöttää ehkä toi noitten... Mitä ne hoidet on? Papujen se koostumus tässä. Mut ei tää nyt pahaa oikeesti. Siis ihan niin kuin ok. Pääsee yli toista. On tässä sellainen kissan ruokamainen hässäkkä joku, että tota... Omia pahempiakin. Aha. Sieltä tuli jo ensimmäinen. No niin, etkä siis syönyt mitään tästä. No, tää menee helposti alas, tää on hyvä.
No niin. Se sanoi mulle, että on ihan hyvä. Niin on. Niin on. Oho, tästä tää voi muuttua katastrofiksi. Missä meidän ämpäri? No ei tässä nyt ämpäriä tarvi. Ei tässä nyt niin pahoja. Sitten! Nyt alkaa niinku panokset nousee. Mä luulen, että sinappia vielä. Syötkö sinappia missään muodossa? Kyllä. Mutta tää voi olla tietysti jäätelön kaika ääritsi. Mutta tää voi olla hyväkin toisaalta. Mä annan nyt silleen kuitenkin, että vähän potkaisee, mutta... Tai no eihän tää nyt potkaisee, että tää on vihreätä sinappia, mutta... Mulla on hyvä hooppi, että tää on hyvä. Mä jotenkin kuvittelen, että tää voi olla ihan hyvä kombo. Tai sitten tää voi olla ihan vittu hirveä kombo. Noniin. Tosi hyvä. Siis toi, tää pitäis sekoittaa. Sekoitapa siitä, ettei semmos mössöä siihen. Ihan oikeesti se pehmittää sinapin matka. Siis eihän tää oo, tääkin on loppupeleissä, tää on niinku kermasta sinappia. Oikeesti. Tää on ihan hirveen. Tää itse saa hyvä. No syö sit kaikki, äläkä, niin. Mä odotin täältä jotain. Tää on paras näistä kaikista. Tää tavallaan niinku, siis senhän tuo kermasuus tekee, että se vähän vaan lievittää sitä sinapin tulisuutta. Joku jäs hällättää, hyvin vittu. Ei. Siitä vähän lisää. Mm. Kyllä tää oli mulle pahin tähän asti, siis ihan ylivoimaisesti. Oi hitto. Tässä tulee joku makkara. Ei vittu. Oho. Pyyhkästään vähän noita, niin saadaan. No vanhat maut täällä rupeaa maistumaan nimittäin pavut ja sinapit sekaisin, niin ei ole mikään kauhean hyvä kombo. Correct. Noniin, toi oli kyllä tosi paha oikeesti, en suosittele. No kaksi ensimmäistä, ok. Noniin, sitten mätitahna. Mikä näistä nyt on sitten? No, mennäänkö mätitahna? Eikä sillin väliä ole, nää on sulle kaikki ihan hirvityksiä. Mä veikkaan, että mä tykkään kaikista. Alright, eli mätitahna. Se mikä tässä voi aavistuksen tökätä, niin on se kalanmaku tietysti. Mut mä luulen jotenkin, että toi suolaisuus varmaan toimii ihan ok. Ja sit reilu lusikallinen suuhun, ei yhtään ruveta ujostelemaan. Pitääkö sulla oikeesti hämpäri oikein? Sekoita sinne sekaan se. Kunnolla sekoitat, kato, niin se pehmittää sen maun. Nyt on kyllä ilme sen näköinen, että tää voi olla haastava. No, mutta... Kaikkea pitää kokeilla. Annahan mennä. Ja kommentoi rehellisesti, mitä on mieltä. Anna mennä nyt vaan. No, ei se ainakaan sylkenyt pois sitä. Anteeksi. Ihan Ihan superhyvä. Ihan oikeesti, enkä sano sen takia, että mitään showta, vaan siis tota... Oi vittu, no niin. Niin siis ihan uskomattoman hyvää. Siis tota, jos tykkää mätitahnasta, vittu on paperiikaa enempää.
Jos tykkää mätitahnasta, niin tota... Tää on käytännössä ihan sama, ne ketkä on maistanut Kallen raidallista mätitahnaa. Tää on ihan sama asia. Se mikä tässä tekee nimenomaan hyvän on se, että siitä hävii se semmonen pahin suolaisuus, mikä joskus mätitahnas on. Ja tota, siis ihan oikeastaan ihan sika hyvä. Mm. Ei ole. Joku siitä tykkää mätitahnasta. Uskalla väittää, että tota, jos kokeilette, niin toimii. Mm. No sitten, mennään eteenpäin, niin saadaan tämä painajainen loppumaan jossain kohtaa. Näin on vähän sama juttu, no ei välttämättä tossa, tuo suolakurkku voi olla, että se ajaa vähän saman asian, mutta tota, nyt tulee yksi meidän tota, apukokin lemppareista kuulema, eli muikku. Ja eikö se ollut niin, että se on tässä liemessä vielä oikein suosikki? Mm-hmm. Ja tää on tätä tällaista mössöä, niin arvasin, kun tää oli niin paljon halvempi. Niin. No, mutta niin kuin totesit kaupassa, niin mitä sillä on väliä, että niin. Hyi, aista miltä se haisee. Vai tuliko sieltä vaan joku, pieruhaju tossa, kun minä avasin sen? No joo. Tää oli siis, muistutetaan vielä, niin tää oli tosissaan, tää oli meidän jonkun katsojan ehdotus, että oliko se niin, että se sanoi, että hänen isänsä syö jäätelöä ja muikkua? Et sit enempää vaan. No et siihen sitä syö kuitenkaan kaikkea. Tää voi olla kyllä hurja. Sen verran mitä tosta heti maistoi, niin kyllä on, nyt on, ei ole ihan niin kuin parasta muikkuu edes, että ihanaa kun tää öljy erottuu täältä jäätelöstä. Oh, rikt. Nyt saattaa olla mullekin kova pala, mutta... Sain nialastua kuitenkin. Tää on paras näistä kaikista. Ai. Siis tää on oksettavaa, kun tää öljy erottuu tästä. Mun täytyy sanoa ihan rehellisesti, että tää on kyllä, tää on ihan hirveetä roskaa tää. Ei tää maistu niinku... No joo. Et syönyt kaikkea. Ei pysty. Maistuit siihen sit kalaa oikeesti. Itse asiassa tää kannattaa kyllä syödä tolleen, että se on erikseen, eikä tälleen. Maistapa tolleen. On se kyllä rohkeuden vetää. Pakko sanoa. Ei se ole ihan jees. Ei tästä saa jemmattua miehiä. Tää on ihan... Mä en niinku... Ei me. No. Ei vitsi. Kato kun toi lilluu toi rasva tuo. Oho. On kyllä. Täytyy saada, että tässä mullakin alkaa limiitti menee. No, meillä on yksi vielä jäljellä. Joka on siis suolakurkku. Tähän mulla on erittäin iso luotto. Niin, pitikin kertoa, että tarina tästä päivästä. Elikkä tuota, me tehtiin tossa pyttipannu hommaa ja sitten ruvettiin syömään ja meillä oli lisukkeeksi tätä suolakurkkuu ja meidän viehättävä avustaja niin tuota, oliko niin, että se et ole niin kuin tällaista suolakurkkuu koskaan maista. Ja hän otti rohkeasti siihen lautasen viereen ja luuli niin, että se on niin kuin jotain makukurkkua tai herkkukurkkuu, mitä se nyt ikinä olikaan, niin siis semmoista niinku etikkakurkkuu, makeeta vähän, eiks niin? Mm. Ja
Satuin tuosta kävelee ohi, niin se hyvin nätisti yritti mulle sanoa, että hyvin vittu, että mikä näitä kurkkuja vaivaa. Onko nämä pilaantuneita? No ei ne ole pilaantuneita, että kun ne on suolakurkkuja eikä mitään makukurkkuja. No, miten se loppui se tarina, niin minä jouduin sitten syömään ne siitä, mutta nyt maistetaan uudestaan ja katsotaan vaikka rupeaa sitten tykkäämään. Tässä on vähän sama kuin noissa muissakin, ehkä niin kuin mätitahnassakin, että tämä suolainen magia kombo voi oikeasti toimia tai sitten ei. Noin. Pannaan kun on viimeinen roundi, niin vähän reilumpi setti tosta. Pannaan sulle vähän ekstraa vielä, niin saat varmasti sen maun irti sieltä. Et maista, mitä me haluun nähdä, kun siihen maistat sitä. Siitä vaan. Avoimin mieli. No, sano nyt jotain. Ei se vissiin niin paha sitten. Se varmaan lievittyy se suolaisuus vähän siinä. Niin veikkaa, että siinä käy niin. Siis parempia nää kuin päivällä. Näistä tulee vähän semmosia herkkukurkkumaisia. Kun niitä hävii se suolaisuus. Me arvasin, että siinä käy niin. Siis tää on oikeesti hyvää. Kyllä tää menee. Tää on yllättävää. Mm-hmm. Siis eihän tää hyvää ole. Niin, mutta... no joo, mutta että kun näki sun reaktion päivällä, niin... Mm-hmm. Siis toimii. Elikkä mikä meillä on niinku lopputulos? Aurajuustosta oltiin samaa mieltä. Kyllä. Toimii ainakin jollain tavalla. Mitä meillä sitten oli? Sitten meillä oli toi papuhomma. Hieman kissan ruokamainen, mutta palas menee. Kyllä. Teoriassa ainakin. Sinappi. No sinappi oli yllättävän pettymys. Ei mennyt vissiin sullekaan kauhean mieltä. Vai? En muista. En mäkään oikein, mutta kyllä mä muistan, että paskaa se oli. Mätitahna, aivan loistava. Ehdottomasti jatkoa 6/5. Muikku ei toiminut, mutta nyt on kyllä pakko sanoa, että nyt menee ehkä vähän muikun piikkiin. Olisi pitänyt kuitenkin ostaa niitä vähän arvokkaampia kokonaisia muikkuja, niin voisi toimia paremmin. Et en uskalla tota oikein nyt sanoa, että jatkoa tai ei. Ja viimeinen suolakurkku ehdottomasti jatkoa vai nyt. Kyllä. All right. Tää oli tässä tämmönen hömpötys ja varmaan jatkossakin tehdään. Ollaan saatu paljon teille kommenttia ja viestiä erikoisista yhdistelmistä, ruokalajihommista ja muuta. Ja tää on aika hauskaa, niin varmasti tehdään. Ja jos paljon tykkäilette ja laitatte kommenttia ja muuta, niin ehdottomasti tehdään. Ei mitään, sanotaan moikka ja hei, nähdään vaan. Taas. Hei vaan. Noniin. Mulle tuli vähän paha huoneesta. Eikä leilapa.